Mä oon tässä kohta täällä Tuuloksessa. Mä tuolla käyn, ainakin täytyy palauttaa noin pullot ja tölkit ja käydä siellä jotain juomassa. On mulla vielä litra tätä Lidlin Lahdesta ostettua Lidlin tomaattimehua, mikä on maksanut 99 senttiä. Itse asiassa mä palautin, sain sen palautuspulloon, mulla justiin 2 €. Mutta tämä rouva tässä, hänellä on vähän enemmän tätä tavaraa. Hämeenkoskella alko? Niin. Ei oo, ei. Onkohan siinä edes anniskeluoikeuksilla varustettua baaria? On. Ravintola on. Joo. Kyllä niillä taitaa olla anniskeluoikeus. Mutta kyllä, tästä täällä olisi nyt hei, yksi liftaa ja tuota kyytiä vaille, että rouva on menossa tuonne Hämeenkoskelle kasseenensa ja tarvitsisi nyt liftauskyytiä, että joku ystävällinen puoliperävaunullinen rekkakuski, millä on vielä perävaunu tyhjänä, niin tässä olisi nyt tämän kyytiä tarvitseva ihminen. Minä vielä hämmästelen tätä tavaran paljoutta kyllä, että no eikö sitten Kirpputorilla mennyt tuota tavarakaupaksi? Siis mä lähinnä ostan. Kyllä mulla on jotain jaha semmoista kuin mitä mä myyn, mutta no sulla olisi varmaan mielenkiintoista käydä kylässä. Se on vähän niin kuin meikäläisenkin kämppä, että täytyy niin kuin hyppiä tavaroiden yliä. Joo. Onko sulla kissa, kun sulla on tuolla ihan selkeästi tuota joku no asia on sillä tavalla, että pysähdyn mä mille paikkakunnalle tahansa, niin aina kissat tulee mua tervehtimään. Niin sä oot laittanut tohon tuota vettä on siinä ja kissalle jotain ruokaa. Ja kyllä joo. Tuolta roskiksistakin löysin yksi päivä avatun semmosen kinkkusiivuja. Iso paketti, mistä oli vaan vähän syötyjä. Ne kissalle maistuu. Kyllä kelpas kissalle. Tässä käy 2 kissaa. No kuinka pitkään sä oot tässä ollut? Mä näin sut tässä, oliko se keskiviikko? Ei kun torstai. Mä en edes katsonut kuinka kauan mä oon ollut, mutta mä oon ollut kauan, koska ensimmäinen mulla on se, että mä odotan, että lumimylläkät menis ohi. Ja tässä on siis kaikki lumet sulannut sinä aikana, kun mä oon ollut tässä. Ja niin sä tulit siis tähän vielä, kun tässä oli lunta? Juu. Mä retkikeittimellä vielä otin tosta lunta ja kuumensin siitä itselleni kahvivedet. Joo, nyt on lumet sulanut. Ne on sulannut, että kyllä mä tässä olen varmasti, saattaa olla, että on ollut 2 kuukautta, että hirveän kauan tässä on. Nyt on kesäkuu, kyllähän tässä on varmaan 4-5 kuukautta saa olla ihan rauhassa ennen kuin taas alkaa lunta pyryttämään. Joo, mutta tämä ei ole muuten hyvä paikka, että Hämeenkoski on parempi paikka just sen takia, että siellä on se ravintola, niin sieltä löytää pulloja ja muuta. Mut voishan tässä vähän tota alkaa, tää kun nyt tää varsinainen kioski on tässä suljettu, niin laittaisi tuonne tien varteen tuota kyltit, että kioski auki ja alkaisit myymään makkaraa ja juomaa. Se voi olla, että kioskin omistaja ei oikein tykkää, sitä on myyty. Se omistaja no kävi sanomassa, että tässä saa hänen puolestaan olla. Mutta myydä ei saa. No enpä nyt sellaista ajatellutkaan. Niin. Onhan tää kyllä kauppapaikkana aika kehno, kun on toi Tuulos. Tuuloksen kauppakeskus tuolla, niin täältähän tossakin on ollut joskus kauppa tuolla on, ja talossa. Joutui lopettamaan tossa toi huoltoasema. Niin. Joo, siinähän yritti siinä oli kahvilat. Joo, siinä oli leipomo konditoria vähän aikaa, mutta ne noi isot syö. Se on ihan sama homma kuin tuolla pääkaupunkiseudulla kaikissa kaupungeissa, kun on noita McDonald'seja ja Rollsia. No Rollsihan nyt lopettaa McDonald'sia, kun ne pitkään myi sitä kahvia ja donitsia, niin silloin markka-aikana jo, niin oliko se markan sai kahvin ja donitsin? Niin se söi kaikki noi pienet kahvilayrittäjät. Joo, ja sitten McDonald'sillahan suoritetaan hirveän tarkat laskelmat siitäkin, että mihin se johonkin yleensä kulmapaikathan on parhaita, että on 2 kadun kulmassa, niin nehän suorittaa laskelmat siitä, että kuinka monta ihmistä siitä menee päivittäin ohi ja kuinka moni todennäköisesti poikkeaa sitten heillä, että se on semmoista bisnestä, että ja mä oon kattanut kanssa, että kun se on iso ketju, niin ne voi myydä jossain paikalla vähän tappiolla.